Suomi on Euroopan unionin jäsen ja osallistuu siksi sen päätöksentekoon yhdessä muiden unionin jäsenmaiden kanssa. Euroopan unionin hallinto on moniosainen, mutta yksi sen tärkeimmistä osista on Euroopan parlamentti. Parlamentin tehtäviin kuuluu muun muassa unionin talousarviosta päättäminen, sääntöjen, lakien ja direktiivien säätäminen sekä Euroopan komission eli eräänlaisen EU:n ylähuoneen ja muiden toimielinten valvominen. Vuoden 2024 vaalien jälkeen parlamentti koostuu 720 edustajasta, jotka valitaan unionin jäsenmaista niiden asukasmäärän perusteella. Suurimmalla maalla, Saksalla, edustaja on 96, pienimmillä mailla edustaja on 6. Suomesta valitaan vuoden 2024 vaaleissa 15 edustajaa. Parlamentin toimikausi on 5 vuotta. Jokainen unionin jäsenmaa järjestää vaalinsa omalla tavallaan. Suomessa europarlamenttivaaleissa koko maa on yksi vaalipiiri. Ehdokkaaksi asettuvan on oltava Euroopan unionin jäsenmaan kansalainen. Hän ei kuitenkaan voi olla Suomen hallituksen jäsen tai toimia tietyissä korkeissa poliittisissa, sotilaallisissa tai oikeuslaitoksen viroissa Suomessa tai Euroopan unionin tasolla. Ehdolle saa asettua vain yhdessä maassa. Valitsijayhdistykset tarvitsevat Suomessa 2000 kannattajakorttia. Jokainen äänioikeusikäinen Euroopan unionin kansalainen saa äänestää siinä Euroopan unionin maassa, jossa hän asuu. Äänestää saa kuitenkin vain yhdessä maassa. Äänioikeudesta ja vaalikelpoisuudesta päättävät jäsenmaat itse ja kaikkia maassa asuvia koskevat kyseisen maan vaalilait. Vaalien toimituspäivä on kesäkuussa. Euroopan unionin neuvosto antaa jäsenmaille viimeistään edeltävänä kesänä ajanjakson torstaista sunnuntaihin, jolloin maiden on järjestettävä vaalit. Suomessa vaalipäivä on tämän ajanjakson sunnuntai. Vuonna 2024 tämä päivä on 9. kesäkuuta. Vaalien tulokset vahvistetaan Suomessa viimeistään vaaleja seuraavana keskiviikkona. Uusi parlamentti aloittaa työnsä täysistunnolla Brysselissä heinäkuun aikana. Euroopan parlamentissa Suomesta valitut edustajat eivät kuitenkaan istu Suomen puolueiden ryhmissä tai edes erillisessä Suomi-ryhmässä, vaan he osallistuvat parlamentin toimintaan osana Euroopan unionin kansainvälisiä ryhmiä. Nämä ryhmät muodostuvat eri maiden puolueiden edustajista, jotka edustavat suhteellisen samaa ideologista suuntausta. Ryhmät toimivat hieman puolueiden tavoin, ajaen yhdessä päättämiä tavoitteitaan Euroopassa, mutta niillä ei ole samanlaista ryhmäkuria tai tarkkaa ohjelmaa, kuten kansallisilla puolueilla. Varsinkin pienten maiden edustajat myös usein sopivat yhdessä äänestävänsä kansallisen edun eivätkä puolueen suunnan mukaan.